Nykynuorison lempitanssia ovat disco, jytä ja beat-tanssit, mitkä tuottavat erikoisesti vaikeuksia aikuisille, johtuen tästä liikkeestä. Tässä täytyy päästä oikeaan disco-fiilinkiin, että tämä onnistuu. Polvet siis menevät eteenpäin, lantio menee taakse ja suoraksi, kädet lyövät alaspäin ja hieman eteen, hartiat liikkuu ja pää liikkuu. Tämä on siis tärkein perusliike diskotanssissa. Seuraava on vasen jalka sivulle, yksi, oikea yhteen kaksi, oikea jalka sivulle kolme, neljä. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Nostamme reilusti polvia ja nostamme jalkoja. Siis yksi, kaksi, kolme, neljä, yksi, kaksi, kolme. Lisäämme tähän kanta-askeleen, yksi, yksi, kaksi, yksi, kaksi, yksi, kaksi, yksi, kaksi, kaksi. Nyt juoksemme taaksepäin. Yksi, kaksi, yksi, kaksi. Käännämme varpaat hieman ulospäin. Ja seuraava liike on sitten vasen jalka päälle ristiin. Yksi, oikea jalka suoraan taakse. Vasen jalka sivulle. Oikea päälle ristiin. Siis yksi, kaksi, kolme. Neljä, alas, taakse, sivulle, risti. Yksi, kaksi, kolme. Neljä, yksi, kaksi, kolme. Ja sitten vasen jalka yhteen, oikea jalka sivulle ja nostamme lantio. Oikea yhteen, vasen sivulle ja nostamme lantio. Yksi, kaksi, kolme. Neljä. Nyt tämän voimme tehdä myöskin näin päin. Ja kun osaamme nämä liikkeet, tarvitsemme vaan diskomusaa. Ja nyt kaikki tanssimaan meidän omaan diskoon. Let's go.